Best Matokomposti. Käytännöllinen tieto. Hei, nimeni on Alfred Grant. Tämä Best for soil video kertoo matokompostin tuotannosta ja sovellutuksesta. Videon lopussa löydät lisätietoja näistä aiheista. Katso muita Best for soil videoita kompostista ja maaperän terveyteen liittyvistä aiheista. Komposti on tuote, joka saadaan orgaanisen aineen mikrobien hajoamisesta aerobisissa olosuhteissa. Riippuen kompostointimenetelmästä, koostatoiminnan intensiteetistä ja tulomateriaalista, kompostien suuri kantama voidaan ottaa eri laatuisina. Matokompostointi on kaikkein luonnollisin kompostointiprosessi. Siihen sisältyy epigeenisiä maamatoja, kuten eisen ja fetida. On tärkeää, ettei ylitetä 35 celsiusastetta, muuten maamaadot voivat kuolla. Matokompostilla on suurin monimuotoisuus mikrobeissa, ja siitä pidetään apuna patogeenien tukahduttamisessa, mutta se ei tapa tai deaktivoi rikkakasvien siemeniä. Siksi suuremman asteikon tuotannossa termofiilisen kompostoinnin ja matokompostoinnin yhdistelmä on suositeltua. Matokompostin ainutlaatuisten ominaisuuksien vuoksi sitä ei yleensä käytetä kompostina ja levitetä kentälle suurina sovellutusarvoilla. Mikrobiaalisen monipuolisuuden ohella matokompostilla on suurempi ravinteiden tiheys, jolloin ravinteet ovat enemmän saatavilla kasveille. Lisäksi matokomposti sisältää merkittävän määrän fitohormoneja, kuten auksiinia, kipereliiniä ja sytosiinia. Matokomposti ei ole ainoastaan korkeampi laatuinen kuin termifiilikomposti, vaan on myös paljon vaikeampi valmistaa sitä. Siksi matokompostia käytetään useammin suuriarvoisissa viljelyissä, kuten pikkutaimituotannossa puutarhaviljelyssä, viinitarhassa, hedelmätarhassa tai jopa golfkentällä. Pellolla matokompostiin perustuva komposti T- ja siemenpäällysteen sovellutuksia voidaan käyttää maaperän terveyden lisäämiseksi rajoitetulla sovellutusnopeudella alkaen yhdestä litrasta per hehtaari. Useimmille EU-jäsenmaille ei ole läheskään nimenomaista säätelyä saatavissa matokompostoinnista. Erityisesti jos tuotetaan sisällä mitkään päästöistä, kuten hajuista tai valunnasta, tarvitsee pelätä. Joissakin EU-maissa säätelyt pitävät matokompostia lannoitteena kompostin sijasta. Toisin kuin termofiilinen kompostointi, matokompostoinnilla ei ole minimiä volyymiä. Merkittävien määrien, joita käytetään tuotantoon, on läpikäytävä kaksivaiheinen prosessi. Ensimmäisen osan vaihe on termofiilinen vaihe rikkikasvien siementen ja mahdollisten kasvien tai ihmispatogeenien tappamiseksi. Tämä vaihe rikkoo myös lähteet, homogenisoi ja pehmentää ne ja auttaa stabiloimaan materiaalin, joka muuten nostaisi lämpötilan matokompostointiprosessissa myöhemmin ja tappaisi maamadot. Jos lähteitä syötetään suoraan maamadoille, lantakasvia syöviltä eläimiltä, kuten hevosilta, lehmiltä tai lampailta, on hyvä lähde. Jos termofiiliprosessia johdetaan ennen matokompostointia, orgaaninen raaka-aine voi olla monipuolisempi. Lisätyissä materiaaleissa maamadoille tulisivat sisältää hiiltä ja typpeä suhteessa 25 suhde yhteen. Maamatujen mieluisalla ympäristöolosuhteilla on kapea kantama, salliakseen optimaalisen tuottavuuden. Tätä tulisi monitoroida ja hallita säännöllisesti. Optimaalinen lämpötila on 15 ja 30 celsiusasteen välillä, kun maamadon elonjäänti on 0 ja 40 celsiusasteen välillä. Mieluinen kosteussisältö on 60 ja 80 prosentin välillä. Happea on oltava saatavilla matokompostointialueella aina. Se saadaan myös ilmavirtauksen kautta. Siksi kuivikemateriaalilla on oltava hyvä fyysinen rakenne. Materiaalin pH on oltava 5 ja 8 välillä ja suolatason ei tule olla liian korkea. Ammattilaiset matokompostointitoiminnat ovat koko vuoden käynnissä. Jos paikallinen ilmasto ei salli talven aikana valmistusta, valmistus voidaan tehdä sisällä. Sisäjärjestelmissä mielenkiinto jatkuvissa virtauslaitoksissa lisääntyy. Paitsi näiden kompostien tuotanto, on myös tärkeää monitoroida valmistetun kompostin laatua. Olemme myös valmistaneet Best for soil videon tästä aiheesta. Matokompostin sovellutukseen liittyvät säätelyt eroavat jokaisessa EU-jäsenmaassa. Yleisesti ottaen matokompostia pidetään kompostina tai lannotteena. Siksi jokaisen käytön yhteydessä eri säätelyt soveltuvat ja käyttäjän on varmistuttava näiden säätelyjen noudattamisesta. Lannoitteena soveltamisen ohella tuotteen arvon vuoksi käytetään matokompostia usein pienissä määrin uute, kuten kompostiteetä, jota käytetään siemenkäsittelyyn, lehtirehua tai maaperän inokulanttina. Matokompostia voidaan myös käyttää sen lisäämiseksi siemenrillin tai maaperän substraattien muuttajana tai stimulaattorina viinitarhassa tai hedelmätarhan istutuksissa. Kompostin valmistus on prosessi, joka vaatii paljon tuntemusta ja jonkin verran kokemusta laatumateriaalin valmistamiseksi. Jos haluat lisätietoja kompostista, vieraile Best for Soil verkkosivuilla, joista voit löytää lisälähteen.